niin, rauhan tervehys kaikille ja tämän ihan hetken päästä lauluilla. Ja mennään tuonne Johanneksen evankeliumiin, kun tässä laulussa sanotaan, että ollaan matkalla Jumalan luokse ja luetaan, miten Raamatussa sanotaan, miten päästään Jumalan luo. Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumissa 14. luvussa ensimmäisessä jakeessa: älköön teidän sydämenne olko levoton, uskokaa Jumalaa, uskokaa myös minuun. Ja hypätään jakeeseen 12. Totisesti, totisesti minä sanon teille, joka uskoo minuun, myös hän tekee niitä tekoja, joita minä teen, ja suurempiakin kuin ne, sillä minä menen Isän luo. Ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, jotta Isä kirkastettaisiin pojassa. Jos te anotte minulta jotain minun nimessäni, sen minä teen. Eli Jeesus lupaa asioita, että kun häneen turvaa ja kun uskoo Jeesukseen koko sydämestä, niin kuin täällä jakeessa 6 sanotaan, että Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän luo muuten kuin minun kauttani. Eli taivaaseen, jos haluaa Jumalan luo, niin Raamatussa sanotaan, että vain Jeesuksen kautta. Ja sitten kun me otetaan Jeesus sydämeen asumaan, niin sieltä uskon kautta tulee sitten kaikki synnin tunnot, parannuksen teot. Eli itse on ollut Jeesuksen oma nyt 2,5 vuotta. Jeesus on ollut minun sydämessä. Minä ensimmäisen kerran sain kokemuksen Jeesuksesta vuonna 2011, jolloin jouduin semmoiselle paikalle, että oli tulossa avioerot, oli elämä mennyt siihen malliin, että ei ollut oikein mitään muuta toivoa. Mä olin kaikki muut maailman asiat kokeillut, alkoholi, seksiriippuvaisuus, kaikki tämmöinen, niin kuin mikä maailmassa on hyvin esillä joka päivä, nähdään tiedotusvälineistä ja kaikista muista näistä. Ja menin sitten yksinään hevostalliin, silloin oli hevosia, ja minä huusin siellä Jeesukselle, että Jeesus, jos sinä oikeasti olet olemassa, niin nyt näytä Lasselle se merkki, että nyt ei ole enää muuta tietä tässä. Ja ensimmäiseen huutoon ei vastattu, minä pikkusen sisuunnuin, huusin toisella kerralla, että Jeesus, jos sinä olet olemassa, näytä minulle merkki, että sinä olet, ja minä lähden seuraamaan sinua. Ei tapahtunut mitään. Kolmanteen huutoon Jeesus vastasi, minä täytyin pyhällä hengellä, minä en pystynyt liikkumaan, minä sain valtavan rauhan sydämeen. Minulla velat oli muuttunut saataviksi, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Ja kaikki, semmoinen rauha, huoli pois, kaikki murheet lähti pois. Mutta sitten minä en lähtenyt seuraamaan muuta kuin omassa mielessäni sitä. Minä olin tullut uskoon. Ainut, kelle mä uskalsin sanoa siitä, niin oli minun oma äiti. Äiti uskoi ja ylisti Herraa, halleluja, että oikeasti Jeesus on olemassa ja näin Jumala toimii. Mulla ei ollut halua lähteä seuraamaan. Minä en iljennyt. Mä olin niin ylpeä, että minä en voinut kertoa kavereille minun, että minä tiedän nyt, että Jeesus on oikeasti olemassa. Minulla ei ollut seurakuntayhteyttä, minulla ei ollut uskovaisia kavereita. Niin senhän tietää, mitä siinä käy. 4 kuukautta ja Lasse oli takaisin maailmassa ja entistä pahemmin, entistä syvemmissä vesissä. Ja 2,5 vuotta kesti sitä niin sanottua kahden tien kulkemista. Tiesin, mikä on oikein, mutta kaikki, niin kuin saatana yritti koko ajan, tuli minulle yhdelläkin, mulla oli rahaa paljon, mulla oli hienot autot, mulla oli kaikki niin kuin elämän valttikortit, että moni kaveri jopa kadehti minun tilaa. Mutta sydämessäni mä olin täysin rikki. Oli kaikki itsetuhoiset ajatukset.
Mun äiti on uskovainen ihminen ja häneltä oli kuullut, että ei ole Jumalan tahdon mukaista, jos itsensä tappaisi, on itsetuhoisia ajatuksia. Ja mulla oli pelko siitä, mun teki mieli tappaa itteni. Ja keksin konsteja, että miten se voisin tehdä silleen, että se ei menisi, että se ei olisi minun oman käden kautta. Että en joutuisi siitä tuomioon. Minulla oli moottoripyörä sitten ja mulla oli semmosia tempauksia aina, että yksi esimerkki oli semmonen, että lähdin ajamaan Nurmesta kohti niin paljon kuin pyörä kulkee ja koko ajan pyysi Jeesukselta syntejä anteeksi, että jos kuolen, niin pääsen taivaaseen. Mutta onneksi ei käynyt niin, koska se ei ollut millään tavalla puhdas sydämisesti, eikä että se oli täysin niin kuin saatanan harhaa jo sekin, että edes lähti siihen. 2,5 vuotta sitten olin siinä tilanteessa, että piti valita, että nyt lähdetään joko täysin kadulle tai sitten lähdetään Jeesuksen luo. Ja mä valihin Jeesuksen ja siitä alkoi minun maanpäällisen elämän eheytyminen myös. Ei Raamatussakaan luvata, että uskova elämä tässä ajassa on helppoa. Se on hyvin vaikeaa, mutta se antaa sen vapauden sydämen ja synnin taakka, kun lähtee ihmiseltä pois. Ja niin kuin Jeesus lupaa, että kun sä noudatat Jumalan tahdon, niin sinä olet vapaa Kristuksessa. Ja luen vielä Raamatusta tuosta Matteuksen evankeliumista, jos minä sen löydän, kun minun muistilappu lähti tuosta välistä pois. Mutta siitä on Jeesuksen seuraamisesta, että miten Jeesus tahtoo, että miten häntä seurataan. Eli Matteuksen evankeliumia 16 lukuja ja 24. Sitten Jeesus sanoi opetuslapsilleen, jos joku tahtoo kulkea minun perässäni, niin hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen, mutta se, joka kadottaa elämänsä minun tähteni, löytää sen. Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omakseen koko maailman, mutta saisi sielulleen vahingon? Tai mitä ihminen voi antaa sielunsa lunnaiksi? Sillä ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa enkeliensä kanssa, ja silloin hän maksaa kullekin tämän tekojen mukaan. Eli Jeesus kun kertoo hyvin suoraan, mitä on häntä seuraaminen, se ei auta, jos me annetaan 90% sydämestä, vaan se pitää antaa 100%. Silloin Jeesus lupaa 100% pelastuksen. Jeesuksen kanssa ei voi tehdä kauppaa siitä, että minä huomenna, minä olen itse tehnyt sitä kauppaa Jeesuksen kanssa monta vuotta. Minä monesti putkassa ollessa, niin mä siellä mietin, että Jeesus, tästä kun sinä minut pelastat, niin minä huomenna sitten. Tai silloin kun oli hyviä hevosia, niin mä että Jeesus, kun nyt meidän hevonen voitat, niin sitten Lasse seuraa sinua. Minä aina semmoista arpapeliä sen kanssa, Jeesuksen kanssa leikin. Ja minä itse opin sen, että Jeesuksen kanssa minä en määrää Jumala. Jumala määrää minua. Jumala on asettanut meille tien, miten me päästään joskus perille. Ja se on uskomalla Jeesuksen. Ja niin kuin täällä sanotaan, että jos joku tahtoo kulkea minun perässä, niin hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Se saattaa tuntua siinä vaiheessa, kun mietitään, otetaanko Jeesus vastaan vai ei. Niin se tuntuu hyvin vaikealta, että joudunko minä luopumaan siitä, joudunko minä luopumaan siitä, ja mistä kaikesta minä joudun luopumaan Jeesuksen tähden tässä ajassa. Mutta minä voin rohkaista teitä, että käytännössä Jumala riissuu vaan täysin turhasta. Ja käytännössä minä olen 2,5 vuoden aikana kokenut, että mistä minut on riisuttu, niin minulla ei ole ikävä niitä asioita. Mä mietin jälkeenpäin, että miten minä olen joskus voinut olla siellä ja tehdä sitä. Esimerkiksi minulta Herra otti tupakan pois. Minä voin rehellisesti tunnustaa, että minä olen ollut pornoriippuvainen ja minä olen 2 vuotta reilu ollut kohta. Jeesus vapautti myös siitä. Että se on Herralle kiitos, että Herra armossa on saanut olla irti siitä. Ja
monesta muusta, kapakissa, viinat, kaikki tämmöiset sekoilut, niin ennen tuntui, että minä en voi elää ilman niitä, ne kuuluu ihmisen elämään. Mutta esimerkiksi kaikki tietää, jos on johonkin asiaan riippuvainen, että miten se hallitsee elämää. Mä olin aika kova tupakkamies esimerkiksi, että mulla palo 60 tupakkaa päivään ja minä poltin läpi yöt. Ja sitten kun siitä tapahtuu se vapautuminen, niin se on aivan käsittämätön, että minä tänä päivänä muistan, miltä tupakka maistuu tai miten se vaikuttaa. Eli se on minulle jo henkilökohtainen todiste siitä, että miten voi vapautua jostain, miten Kristus voi vapauttaa. Olen kuullut tarinoita, että joku entinen tupakkamies on sanonut, että on 20 vuotta sitten viimeksi polttanut tupakan ja joka päivä aamukahvin jälkeen se on mielessä. Niin se ei ole täysin vapautettu, mutta Kristus voi vapauttaa silleen, että se on täysin vapaa, sinä et muista entistä. Ja se on Herralle kiitos siitä. Aamen. Jatketaan.